Jee, tervetuloa tipattoman jumpan pariin. Ohjaajana Päivi Kristensen, mukana Nikki Pesonen ja Timo Nerkko. Hei, tervetuloa tipattoman tammikuun jumppaan. Minä olen Päivi ja täällä on Timo ja täällä on Nikki. Tänään tehdään kehoa avaavia liikkeitä. Käydään keho läpi päästä varpaisiin. Ota itsellesi mukava paikka ja nauti. Hyvä, aseta jalat vierekkäin tai pienen haara-asentoon. Tai käännä oikealle, keskelle, vasemmalle, keskelle. Hyvä, semmoinen kuunteleva ja varovainen kääntö puolelta toiselle. Rentouta hartian seutua koko ajan. Pois hartia-alueelta. Joo, tee vielä molemmat puolet. Oikein, hyvä. Kallista sitten pää sivulle. Rentouta taas hartiat. Lähde kiertää pää etukautta toiselle puolelle. Ja etukautta. Aivan, nautiskele, vaikka siellä niskassa tuntuukin kaikenlaista jännitystä. Ja vähän voit juuri tutkia, että missä siellä nyt eniten sitä jännitystä tuntuu. Näin saadaan hiukan venytystä ja avaut yläselän lihaksia. Tuo vie pää sivulle ja siitä keskelle ja nosta sitten ylös. Rutista nyt hartiat korviin ja aivan rennoksi. Joo, tiukka puristus ylös ja rennoksi. Vähän nopeammin. Nosta ylös ja alas. Ylös ja alas. Samalla voit ajatella, että pudotat kaikki sellaiset huolet harteilta pois. Ja toimistokireydet, jos nyt sattuu, että olet siellä toimistossa töissä vielä. 4 rutistusta, 3 ja 2 lisää. Tämän jälkeen pyöritä olkapää ympäri. Tuo sieltä etukautta iso ympyrä. Just olkanivelessä vielä ympäri. Ja voit ottaa pienen jouston mukaan alhaalta. Lisää vielä suurempi käsiliike, kyynär edellä. Ja voit viedä katseen mukaan. Hei, Timo, hymyä huulee, vaikkakin vähän kiristää. Joo, vielä 4, 3. Ihan rauhassa 2. Noin, vaihda toinen olkapää. Ensin vaan pelkkä sieltä olkapää. Iso ympyrä. Loistavaa. Pääte vielä näin 4 pyöräytystä. Hengittele hyvin. Pidä koko ajan itsesi hyvässä ryhdissä. Ja sit kyynär mukaan. Hei Niki. Onks sul kireyksiä siellä selässä? Joo, niin mullakin. Vähän sieltä availlaan vielä ihan rauhassa. Noin, jätä sitten kädet tähän alas. Pieni ravistelu. Ja tuodaan ne tähän vaakatasoon. Lähdet tuomaan käsi vuorotellen. Ikään kuin semmoinen liuutusliike tonne eteen. Ja nyt kun on jumpattu niitä hartioita, anna niitä olla aivan rentona. Ajattele selkärankaa. Ja tee kiertoa. Ihana rangan kierto. Liike. Näin. Joo, ja pienellä kierrolla vähän katsot sinne vielä mukaan, käden mukaan. Just. Ja eteen vielä. Just, pari lisää. Ja vielä kerran molemmilla. Hyvä, ja nyt kierrä. Ja 4, 3. 2, laske kädet alas, niin ja
Timot heiluttelee sulle heipat. Ja Niki heipat. Ja Päivi, nähdään taas ensi kerralla. Nobody has ever put together a tribute like this. Haven't seen any so far. Nobody has. We once offered the...